Britney nyt siinä maassa makaa? Minun hommani on hoidettu. Hei, mun täytyy varmaan lähteä. Toivottavasti toi Britney parantuu. Heippa. Kiitos paljon, kun olet auttanut. Se ei ollut todellakaan sinun syysi. Ei tietenkään ole minun syyni. Mistä se olisi? Niin, ei tietenkään. Heippa. Moi. Hoiditko varmasti hommasi? No aivan 100 varmasti. Ainakin se tippui naamalla. Se oli hauskaa. Nyt musti on mun. Moi Musti, minne sulla on matka? Britneyä katsomaan. Hän on tippunut. Ja todella pahasti loukkaantunut kuulemma, mutta ei sairaalassa vielä, kun lääkärit sanoivat, että ei tarvitse mennä, jos on tippunut jostain yläkerrasta, yläsängystä. No voi, kuulin juuri äsken, mutta ei se olekaan enää niin paha. Minun täytyy äkkiä kertoa, mutta ei se tarkoita sitä, jos ei se ole paha, että sinun tarvisi mennä sinne, koska minulla on tässä tylsää ja nyt kun hän ei ole niin kipeä, niin voisit olla minun kanssa. Anteeksi, mutta minulla ei ole ylimääräiseen aikaa. Onko hän kunnossa? No ei kyllä, lääkärit tulevat ihan pian. No se hyvä, että he tulevat tulevat niin. No on se parempi kuin ei ollenkaan. No niin, neidillä on aivotärähdys, tassu murtunut ja nenänpää murtunut. Jotenkin nyt. Hänelle laitetaan nyt side ja hän varmasti heräilee pian. Katsotaan. Minä olen aivan samaa mieltä. No, side vielä kiinni. No niin. Nyt hänen pitäisi tosta pian heräillä. Oi. Tossa on sattu, äiti. Oi Britney, mitä oikein tapahtui kerran? Diana tönäis mua. Ei kyllä voinut tönäistä. Hän oli hyvin huolellinen, kun hän näki, että oli tippunut. Hän oli heti, että apua, auttakaa huusi. Hän alkoi Britney, no. Et sinä varmaan kuullutkaan mitään, jos sinä olet pyörtynyt. Sinulla on aivotärähdys, tassu murtunut. Olisi nyt parasta, jos potilas jätettäisiin rauhaan. Voisitte nyt vain mennä jonnekin, antaa hänen olla. Lepäillä rauhassa. Joo. No, mä menen nyt. Joo, heippa Musti, moi.